Joo, morjes. Tääkin piti skipata, ei oo mitään järkeä lähteä tekee. Ei pienintäkään järje hiventä. Tällaista juttua. Tosin tää on nyt on vanha juttu, mutta kun se vähentää kaikki tulot sun muut, niin mitä järkeä tällaisia on tehdä verokirjalle? Ei yhtään mitään. Ei mua ainakaan kiinnosta. Tänkin oikeesti, niin hyvä idea. Ihan kiva juttuhan se olisi ollut, mutta se on itse asiassa 2 vuotta vanha juttu. Mutta mä tässä nyt vähän siivoilen, niin pitäisi saada pimeästi lapaseen, tai sitten pitäisi saada tehdä ilmaisiksi silleen, että saa työvälineet ja sitten unohtuu ne työvälineet tänne. Tai jotain tällaista vastaavaa. Tää on sellainen homma, että ei tollaista 200 €, jos saat sen verokirjalla, niin kuin tossa nyt hyvin havaittiin. Mä viime vuonna tein poikkeuksen siinä yhdessä lehtijutussa, että otetaan se raha ja näin, mutta 11 €. Mä saan sen oikeesti vaikka persettä jakamalla sen rahan sitten, että ilman mitään tollasia turhia lappuja, niin ei tässä ole niinku mitään järkeä. Ei mun ole mitään järkeä lähteä tollasia juttuja tekemään. Tai sit se pitäisi olla koko päivä hommaa. Mä voisin lähteä tekemään kokopäiväisesti jotain tollasia asioita, niin mut kun sit siinä on taas nämä mun unijutut ja kaikki tällaiset jutut, minkä takia mä oon eläkkeellä, niin tää on vähän hankalaa. Kuulkaas ihmiset, tää homma. Et nyt tehdään näin, miten tehdään, ja katsotaan, jos tässä joskus jotain keksittäis. Tai sitten pitäisi tehdä semmosia, no kun ei se oikein toimi sekään, että lähtis tekee siis Voudinhan pystyy kyllä harhauttamaan silleen, että se ei kerkee perään, kun tekee pätkätyön viikko jotain ja näin. Se menis kyllä, Voudi ei sinne pääse perään mitenkä päin. Mut sitten taas, niin taas kun ajatellaan sitä hommaa vähän tarkemmin, niin sit pitäisi olla niitä sellaisia keikkahommia, pitäisi olla niin paljon, että niitä keikkahommia pitäisi olla sen verran enemmän, että niistä oikeasti tulisi sitä rahaa. Ja sit rahaa pitäisi tulla oikeasti, niin jos nyt lasketaan, että tässä on tuet 400 €, 600 €, sitä pitäisi tulla niinku 1500 € pitäisi saada rahaa, että päästäisi niinku johonkin järkeviin summiin. Se pitäisi jäädä kuukaudessa käteen. Kun on nämä terveydenhuoltojutut nyt ja tässä, niin kyllä tämä aika ahtaalle on vedetty. Ei tässä kannata töitä tehdä. Ei vaan kannata.